Wikipedia tietää kertoa että kreikkalaisen uskomuksen mukaan skyytit olivat maailman pohjoisin kansa. Skyyttien valtakunta ulottui niiden seutujen rajoille, jossa satoi aina lunta. Maan takana oli Hyperborea, jossa aurinko nousi ja laski vain kerran vuodessa. Ja ihmiset elivät tuhatvuotiaiksi täydellisessä onnessa. Tämä kuulostaa minun korvaani aivan neuvostoliittolaiselta propagandalta. Anteeksi, jos tämä loukkaa heitä, jotka ovat neuvostopropagandan tai natsipropagandan ystäviä.